vaan kaikille. Meikäläs nimi on Skouppi ja tänään todella suurta peliä odotettu meikän kanavalta. Porukka on oikeesti siis niin spämminyt, että Skouppi, milloin sä pelaat Sam's Rallyä, milloin. Ja mä en oikeesti pelannut tätä viimeksi silloin kun se tuli ja mulla ei oikeesti mitään haju. Mä aion nyt oikeesti pelaa tätä pitkästä aikaa. Ja lähdetään nyt ensimmäiseksi vaikka tonne, no mä en tiedä tuleeko tosta mitään. Space, nyt lähdetään joloilemaan. Oo, oh, jolo. Haava. Oh my god. Toi saada. Oh my god, ei, mä haluun pelaa. Oh my god, puole, yes. Ota. Oh my god. Young brother. Oh my god, mä sitten tulee pyyppi. Sä saa pelaa, bro. Oh my god. Sinne meni 3 tappoa ja tyypit, nää on ihan tonttui täällä nää pelaajat. Okei, granaatte heittää siellä. Okei, avataan tää. Mennään sit täällä. Oh my god. Lähetään oikeesti nyt karkuun. Mikä tää on? Mä en tiedä yhtään. Siis mä en oo pelannut tätä peliä oikeesti todella pitkää aikaa. Ja mä oon ihan sika jännittynyt oikeesti, koska porukka ei ihan sikana oikeesti halunnut, että mä teen tästä videon. Mut hei, muistakaa ehdottomasti pistää peukkuja, tilatkaa kanava ja laittakaa he ilmoituskello kans päälle, et älkää missätkö meikä mitään kontenttia, et kannattaa oikeesti laittaa se ilmoituskello päälle, koska porukka aina silleen, oh my god, missä siis kompi sun videos? Mä oon vaan silleen, not my problem, pitää laittaa se ilmoituskello päälle. Mut joo, nyt pelataan Soms Royale ja jos meillä on toinen potio, niin. XD. I'm scared. Jos mä voitan tän ensimmäisen matsin, mä oikeesti en vitsäile, mä nauran. OMG. Mä yritän päästä tosta, no yes! Oh my god, oikeesti tää on todella kuumottavaa. Tuleeks tohon joku boksi? Mulla on oikeesti vähän semmonen pieni kuumotus tässä. Tää tipu oikeesti ihan sikaläppä. Mikä tää on? What? Mulla ei oo mitään hajuu. Mä oikeesti vaan ihan sika hypees. Tää on ihan tärkeä läppä. Ihmekkä porukkaa hallintua pelata tähän sikana. Tää on kyllä aika lit peli. Tästä on tullu vielä litiä, tästä on tullu battle päässä kanssa. Hehehehe, sinne meni. Gang, skr. Huhhuh, nyt kuule. Nyt on pakko voittaa pojat, hei. Ensimmäinen peli vuosiin oikeesti. No tästä tulee lead. Pistäkää ehdottomasti nyt peukkuu sinne chattiin. Pistäkää chattiin kanssa peukkuja. Pistäkää videolle peukkuja. Muistakaa hei, pistä jako tuota striimi, katso video. Oikeastaan ei tää striimi. Oh! Mikä toi oli? Okei, mä en, toi äijä ei vitsaile. Ei! Oikeesti täällä oli joku tyyppi, joka on pelannut ennenkin tätä. No, mä päästiin 4. Mut oikeesti pistäkää GG. OMG. Oikeesti tää on ihan sika läppä. Mä oikeesti en oo pelannut tätä nyt yhtään. Ja mä en tiedä, pitäisikö pelaa oikeesti tätä silleen hommas battle pääsi, mut se kato nyt kummiskin. Mä nyt tein uuden käyttäjän tänne näin, aloin pelaa tätä ja mä oon vaan silleen okei, bro, pelataan tätä näin. Mut vedetään hei vielä toinen matsi, katsotaan mitä tää oikein lähtee. Käydään tsekkaamassa. Mut hei, muistakaa ottaa kans meikän somet haltuun, että jos te haluatte nähdä jotain kivaa kontenttia, niin löytyy tuon Snap ja Instagramin puolella, löytyy nimellä Skouppi. Et jos teillä on tässä välissä tylsä, niin käykää tsekkaamassa ehdottomasti. Mä oikein suosittelen, koska muuten te missaatte ihan liikaa hyvää kontenttia, bro. Oh, no.
Mä en tiedä yhtään mitä tässä pitää tehdä. Okei, nää tyypit ei pelleile, tänne pelleile ihan huolella. Oh no, oh no! Oh my god, oh my god! Oh my god, mä muuten kuolen tässä! Oh my god! Oikeesti tää... Nää tyypit ei pelleile tässä. Mikä tää on? Oh damn bro. Okei, okay, tää on hyvä. Nyt oikeesti tsiikataan tässä. Mistä tässä oikein edetään? Oho. Mä en tiedä mikä toi on. Voiko se joku laittaa tuohon viestiin? Me saatiin aikamat tappaa viime matsissa, saatais me nytte. Pakko mun on ottaa tää potto, ei löydy mitään muuta. Joo. Oh my god. Mistä on tää? Thor's hammer is inbound. Oo, se oli se Thori hammeri. No tässä on joku sellanenkin, mä en muuta tienny. Mitä saatte turpaa? Mä oon hiljaa sen takia mä keskityn. Mä tipit on niin hyvin pelaa. Mä oon ihan mega pro. Pro. Tikataan nyt hei. Miten toi ei kuollu mulle? Miksi kaikki muut kuoli mulle noin nopeasti? Tää ei. Seems like sillä on joku armori, bro. Pay to win. Maybe. I have no idea. Vedetään vielä yksi matsia tälle näin. Sit se on siinä ja saatte oikeesti sen jälkeen kuule ihan läpyttää silmiänne ja mennä nukkumaan vaikka jos te haluatte. En tiedä miksi meistä nukkumaan, mutta... Noin. No se on okay. Nyt te saatte köni! Nyt saa ripannakin onneksi. Mä tiesin, että mä saan sen sieltä. Mä olin niin varma, että tää äijä oikeesti ei luule, että mä en tolle pärjää, mutta ei. Meikä veti sitä köni kunnolla. Pitääks mä, ei kun mä otan mieluuten nää. Ai näistä saa näin vähän tätä, joo. Mennään sit tänne. Oi, täällä on kunnon luutti, bro. Miks ei kuollu mulle? Et sä mulle pärjää? Mennään
Oh my god, oli niin lähellä. Miten mä pystyn mennä tonne niinku piiloon? Oh my god. Miks täällä on joulu? Näköjään täällä on joulu. Bängeri meininki. Oi. Mistä ei ota tätä? Ai niinku mä en pysty varmaan ottaa. Oh my god! Oh my god. Katsotaan nyt, hei löytyykö täältä mitään. Jääkaappi tai joku tollanen lähkö joo. Vitsi kun ei enempää helttiä. Oikeastaan ihan sika hauskaa. Katsotaan nyt, oh my god, tämmönen scary alue. Pakko ampuu tälle, koska mulla on loput noista panoksia periaatteessa. Kolmanneksi. Ei, on tää vähän silleen, kun alkaa tolleen soololle ja pelleille ja näin. Mut hei, pistäkää ehdottomasti peukkoja, jos tykkäsit tästä matsista ja tälleen näin. Katsotaan oikeesti jossain kohtaa, vedetään tätä niin paljon, että oikeesti niinku mitään rajaa. Tälleen näin, mut hei, muistakaa tykätä ja tilata kanavasta ja tälleen. Ja katsotaan seuraavassa videossa, jos tätä kentää. Ciao ciao! Se sai se. Näköjään se voitti. Cheers. I don't know what you want. Let's have a bit.